tyhmiä tehtäviä. Oikeesti mä vihaan koulua. Ei mulla ole aikaa käyttää koko vitsin viikonloppu johonkin sikatyhmiin matikan tehtäviin. Kasper, ethän sä oot tehnyt tänä viikonloppuna mitään. Ja se on ihan normaalia, että joskus vähän ärsyttää. Sä oot tainnut herätä tänään vaan väärällä jalalla. No miksi et sä voinut aamulla kertoa millä jalalla mun pitää herätä? Mistä hitosta mä voin tietää kummalla jalalla mun pitää herätä? Entä jos mä herään huomenakin sillä samalla jalalla? No se on vaan sellainen sanonta. Rauhoituppa nyt vähän, kaikki on ihan hyvin. Sulla on vaan huono päivä. On nyt hiljaa. Anna sekä rauhallinen, Anna! Anteeksi. No niin, nyt sä oot kyllä ollut oikeesti liikaa sisällä. Äiti pakottaa sut nyt lenkille. Okei. Sitten kun sä tuut takas kotiin, niin tehdään yhdessä ne sun matikan tehtävät. Oliks ne kovin vaikeita? Ne oli niin vaikeita, ettei maailman viisaa ihminenkään varmaan osais. Mä en tajunnut